mahtavaa huomenta. Se olisi, hello ladies and playboys, boys and girls, Nilo 22 here is Thursday morning, eli torstai morning. Ja tossa kun mä eilen kävin kattelemassa vähän sitä kultajuttua, niin täällä oli, siellä soitti tämmönen, siinä oli semmonen bändikin kävi vetämässä kuin Tampere 2, Manchester Feat, Mikko Alatalo ja Sarkastinen. Niin tämmönen bändi soitti siellä ja mä kuvasin videon kun ne lauloi ja pitää katsoa voiko sen laittaa YouTubeen vai tuleeko siitä sanomista. Tää elä laita, et voi laittaa YouTubeen, kun tulee sanomista. Että kun musiikki soi, niin se tunnistetaan se kappale, niin tuleeko siitä No Time Records tuleeko se joku sanomaan, että ei saa olla video sen takia, kun on musiikkia. Mutta toivottavasti, jos mä laitan nämä speksit sinne, nämä tunnistespeksit, niin voiko sitten laittaa, jos mä laitan tämän sinne tämän nimeksi ja sitten tämän tunnisteeksi nämä Manchester Feat ja sitten nämä artistiesittäjät tässä, niin voiko se sitten olla siellä rauhassa, ettei ne YouTuben nämä, mitkä nyt, jotka siellä katsoo, että minkälaista videoa sinne laitetaan, niin jos ei ne tuu valittaa siellä, että et oo täyttänyt sellaista materiaalia, mikä ei YouTubeen sovi. No niin, on se niin väärin, on se niin väärin. Mutta ei siitä sen enempää siitä asiasta, mutta tossa latasin iloisiin uutisiin, tossa latasin, tai iloinen uutinen, mutta latasin Mirror's Edge-pelin, latasin äsken pelikoneeseen ja sitten sitä pääsee pelailemaan tossa hetken päästä. Mitäs muuta? Joo. Kaikki on muuten ihan jees, mutta Kela ei vieläkään osaa sanoa mulle, paljon se maksaa mulle asumistukea. Se ei vieläkään tiedä. Joo, se ei vieläkään tiedä sitä, että paljon se maksaa. Se on evännyt multa jo yli puolen vuoden asumistuet maksamatta. Kun mä oon laittanut sinne hakemuksia, niin ei ole mukaan pystynyt maksamaan. Ajatelkaa, ei ole vieläkään laittanut Kela mitään, että paljon sitä asumistukea se pystyy, paljon se maksaa asumistukea. Vaikka mä oon hakemukset vetänyt sinne jo. Olen hakemukset laittanut sinne menemään ja kaikki liitteet ja kaikki sinne, niin se ei osaa sanoa vieläkään. Se on siellä sormi keskellä, peukka keskellä kämmentä ja suu moilasella ja ihmettelee, että paljon jos me nyt maksetaan asumistukea, niin paljon se on se asumistuki, niin ne on siellä suu, ne on ihan siellä, että nyt me ei tiedetä tässä yhtään mitään, ne on ihan siellä sekaisin kuin seinäkellot, kun ei tiedä yhtään mitään ne maksaa. Kyllä jotain pitäisi maksaa, kun se kuuluu se asumistukikin työttömälle ihmiselle, se kuuluu hänen, että työtön ihminen saa nämä oikeudet, asumistuki, työttömyysturva ja nämä kuuluu henkilölle, mutta kun se ei vaan, mä en tiedä vaan mikä siinä on, että se ei pysty sitä asiaa hoitamaan, vaikka mä oon siinä kuinka lappuja ja laput laittanut menemään eteenpäin, se pystyy sen tarkistamaan, mutta ei tule mitään, on se kyllä jännä, että se pihtaa niin saatanasti, mutta ei siitä sen enempää. Sitten mulla on, just huomasin, että mulla on yksi sukka hukassa, tämmönen sukkakin on hukassa, Violetti sukka on hukassa ja tää on vasemman jalan sukka, tää on L. Vasemman sukan jalka on hukassa ja sitten täältä kun katsoo ikkunasta, täältä niin on ihan sen näköistä, että kohta voi sataa ja runsaasti. Mun kautta kun voi sataa runsaasti. Joo. Sitten mulla on täällä tällainen kolikkokin. Jonnet ei muista mikä kolikko, minkälaiset rahat meillä ennen oli. 10 penniä, ajatelkaa. 10 penniä on meikäläisillä siinä. Ja tiedättekö sitä, mistä tää on helmi, miksi tää on helmi tää raha? Kattokaa nyt, miksi on helmi. 1982.
ajatelkaa, 82. Saman ikäinen kuin meikäläinen tää kolikko. 82 vuoden kolikko, ajatelkaa, 82 vuoden. Kahdeksankymmentäkahden vuoden kodikko. Suomen tasavalta. 1982. 82 vuoden kodikko, saman ikäinen, sama syntymävuosi kuin meikäläisellä, 82. Ai että. Jonnet ei muista 10 pennistä. Ja se on sama vuosikerta kuin meikäläisellä. 5/5 vuosikertaa. On se vaan hieno. Kaikki noi rahat pitäisi saada noin meikäläisen vuosikerralla. Markka, 5 penniä, mitä niitä, kun markka pitäisi saada. 2 ja 5 euron, se setelikin pitäisi saada. Kun on 5 markan setelikin. 5 markan setelikin. Ai. No oli niin hienoja. Se oli sitä kulta-aikaa, mutta sitten kun tuli tämä paska. EU, niin sitten kaikki lähti ihan lapaseen. Ja tuli yhtenäinen raha. Euroopan unioni, joka on perseestä niin saatarasti, että ei voi muuta sanoa. Kaikki on lähtenyt alamäkeen ja runsaasti. Suomi on ollut jo pitkään polvia myöten oikein paskassa ja se ei sieltä pääse. Kun on paskaa, nilkat täynnä, niin kun ollaan paskassa, nilkkaa myöten ja se vaan vajoo syvemmälle sinne mutaan ja tällaista näin. Ja paska haisee ja paniot soi, niin sieltä ei pois päästä. Kun me ei päästä EU:sta pois, niin jos me päästä sieltä pois, niin kaikki olisi hienosti. Kaikki olisi 5/5, kun lähdettäisiin vaan kävelemään ja sanottaisiin, että soron noo, me lähdettiin menemään, mutta kun ei vaan pääse. Mutta ei siitä nyt sen enempää. Jep. Nyt kahvia. Sitten mun pitäisi heittää pari kirjettä postiin. Siitä mä sotkin jo noin osoitenimet pois. Ja tässä lukee vaan, tää on tämmönen kuin Tex Presuike Estonie. On tämä Eesti Posti on tällaisen, on lähettänyt meikäläiselle Eestistä, on tullut pari kirjettä. Ja niissä on kuitenkin ne hirveät summat, eli yli 180. Ja toi yli 300 varmaan lasku tulossa, kun on tulossa niitä sakutin pillereitä, kun joku Jonne on tilannut meikäläiselle jostain Eestistä jotain pillereitä. Ja meikäläinen laitettu maksamaan ja minä hänen maksaa ja mä laittelen noihin kirjeisiin, noin suttaan noin omat osoitteeni siitä pois. Ja laitan ne postilaatikkoon, niin posti saa sitten siellä haroo hiuksiaan ja ihmetellä suu moilasella sitten, että mihin nää menee, kun näissä ei ole mitään osoitetta, kelle nää menee. Tai sitten mä pistän ne ihan polttoon pois. Että minähän en, ja kun ei tossa ole, ja kun tässä ei ole mitään, tässä kirjeessä ei ole mitään niin kuin sellaista, niin kuin, että sitä sähköpostia, että kelle mä laitan vihaisen viestin, että minä hänen mitään maksa, kun joku Jonne sieltä tai Nyymi on, Ylilaudan Nyymi on sieltä käynyt tilaamassa meikäläisen nimi jotain saatanan paskaa pilleriä, niin mä en rupea mitään maksaa, jos joku sieltä Eestistä tilailee meikäläisen nimi jotain. Meikäläisen jotain paskaa pilleriä, että minä joutuisin maksaa, niin en sitten ota siitä stressiä, että näin se vaan menee. Kirjeitä ei avata ja kirjeet viedään postin vaivoiksi sinne sitten, että posti saa sitten ihan itse availla ne kirjeet ja miettiä sitten, mitä ne tekee niillä kirjeillä. Niissä ei ole, kun ne voi mulle lähde, kun ei ne näe sitä osoitetta, niin ei tiedä, mihin ne tulee, kun sinne ei ole osoitetta, kelle se tulee. Kun se menee postin jakeluun, niin posti ihmettelee, että kelle sitä pitää lähettää, kun tässä ei näy tätä osoitetta, kelle se pitää lähettää. Sitten se saa itse ihan päättää ihan omassa aivosoluissaan päätellä, mitä ne sitten niille tekee. Posti saa sitten ihan päätellä sitten, että mitä ne sille tekee. Vaikka posti saa vaikka pyyhkiä persettä niillä sitten, että pyyhkikööt posti niillä ihan sitä hanuria vain.
joo, tämmönen. Ei tässä mitään sen kummempaa, kaikki on muuten ihan jees, että... Kaikki on muuten täällä ihan jees. Joo. Oi, kun... Mä en saa täällä tätä, kun on ove auki, kun täällä on tämmönen... Tommonen paskalevy tuolta, noin. Mut joo, tämmönen tapaus, ei se lähtenytkään se, vaikka sato eilen, niin ei se linnunpaska lähtenytkään sieltä. Ei tämä linnunpaska lähtenyt tästä, kun lintu on käynyt ruikkimassa vihaisesti meikäläisen ikkunaan vetänyt pienen shaiset siihen, niin ei ole lähtenyt pois. Mut joo, sitten meikäläisen... Tää polkupyöräprojekti etenee jonkunlaisesti tässä. Sellaista. Mut joo. Ei muuta kuin tsemppiä. Teille ja kohta se voi olla, että siellä alkaa vettä tulee ja toivottavasti ei pahasti saa. Ei muuta kuin tsemppiä. Mä lähden tästä jatkaan tähän koneelle ja laitan teille videon ja nautiskelen aamukahvit tästä niin kuin sen mitä mä kerkeän nauttiin. Kello on 8. Mulla on tässä tunti, 1,5 tuntia aikaa nauttia kahvia ja sit mä lähden liikenteeseen. Noin, mutta ei muuta kuin oikein mukavaa torstaita. Se taitaa olla sitten kesäkuun, voidaan sanoa kesäkuulle, että 1, 2, 3 päivää kesäkuulle ja se on sitten kesäkuu, hei hei, kesäkuu. Sitten alkaa se meikäläisen kuukausi eli heinäkuu. Näin, toivottavasti silloin olisi vähän suotuisammat säät tuossa heinäkuussa, että olisi säät kohdallaan. Eikä tarvitsisi olla sitä mieltä, että tuleeko vettä, eikö tuu vettä, miten menee. Niin ei tule niin. Joo. Ei saatu tästä kesästä sitä hellekesää, kun viime kesä oli. Että hellettä piisaa jatkuvasti. Näin. Mutta joo. Katsotaan, koska mulla on aikaa, oikeasta aikaa käydä kunnolla pyöräilemässä. Sitä aikaa ei hirveästi ole. Jonkun mielestä on, että työttömillähän sitä aikaa vasta onkin. Niin joo, oli varmaa. Ei ainakaan meikäläisenä ole sillä, että mä kerkäisin lähteen silloin, kun mä haluan, että mä haluan vaikka lähteä aamulla aikaisin, vaikka 6 pyöräileen ja tulla sitten takaisin, kun mua huvittaa. Niin sellaista aikaa mulla ei ole, että mä voin lähteä, koska mua huvittaa, pyöräileen keskellä viikkoa. Mä voin katsoa ihan minkä päivän viikosta, kun mua tulee semmoinen olo, että nyt mä lähden pyöräileen ja sit mä herään aikaisin ja lähden pyöräileen, niin mulla ei sellaista aikaa ole. Viikolla ei ole sitä aikaa. Näin, mutta ei sitä sen enempää. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin ja hyvää torstaita kaikille ja hymyä huuleen, jos ei omat riitä. Tankoliukkaana ja vielä lippu korkealla. Näihin kuviin ja tunnelmiin.